Korpi, Forest ja Tauko torstai tässä, tervehdys. Sellainen nippelitieto, jos ette ollut tietoisia, niin Tauko torstai on iso psykologisen turvallisuuden fani. Ja tässä just törmäsin Simon Sinekin tällaiseen TikTok-pätkään, jossa hän puhuu tästä meidän turvaverkostosta. Olkoon se sitten niin kuin vapaa-ajalla tai työssä, niin tällainen turvaverkosto, kun se on niin kuin toimiva ja siellä niin kuin työssä löytyy tämä niin kuin psykologinen turva, niin se vähentää paljon tätä meidän niin kuin, myös niin kuin kognitiivista kuormitusta. Eli me tiedetään ja tunnetaan se, että siellä on niin kuin joku meidän tavallaan niin kuin puolella ja takana. Eli jos meille tulee haastava paikka, me pystytään sitten turvautumaan juuri tähän turvaverkostoon ja niihin henkilöihin. Niin, tämmönen ajatus tällä kertaa pompsahti niin kuin mieleen. Eli tärkeä on tämä meidän psykologinen turva myös tämän niin kuin kuormituksen niin kuin näkökulmasta. Tauko torstai jälleen kerran kiittää. Moikka!